Hei! Kodista toiseen muuttaminen vaatii aina hieman järjestelyjä. Kun pariskunta muuttaa ensimmäisen kerran yhteen, voi vastassa olla haasteita. Etenkin jos koti rakennetaan asuntoon, jossa toinen on asunut aiemmin yksinään. Tänään etsimme ratkaisua nuoren pariskunnan ongelmaan. Miten molempien tavarat saadaan mahtumaan kotiin, joka nyt on yhteinen, aiemmin toisen oma? Hilla ja Juho, te olette muuttaneet äskettäin yhteen tänne Helsingin Ullanlinnaan, kauniiseen 20-luvulla rakennettuun kivitaloon. Miten olette rakentaneet yhteistä kotianne? No oikeastaan vielä ei olla ihan hirveästi keretty rakentamaan, että Juho on vasta muuttanut tähän ja itse olen asunut 2 vuotta, että tämä tilanahtaus meitä on käynyt tässä ahdistamaan niin kuin heti alkuunsa. Niin, miehän en tänne tuonut kuin nojatuolin, kitara ja sitten Iron Maidenin levyt, mutta silti tuntuu vähän, että tilaa on aika vähän ja varsinkin tuo eteinen tuntui tosi ahtaalta. Haasteena on siis eteinen, jossa ei tunnu olevan tarpeeksi tilaa. Pirjo on onneksi löytänyt tilanteeseen ratkaisun. Eteinen on tällä hetkellä melko pitkä ja kapea. Muutamme tilaa niin, että erotamme eteisestä tämän leveämmän tilan olohuoneen käyttöön ja teimme eteisestä pienemmän erillisen yksikön. Eteinen on nyt saanut uuden ilmeen. Mitkä ovat ne avainasiat, joilla tulos syntyi? Kapealla käytävällä ollut raskas hylly vaihdettiin 2 hyllylokerikko-järjestelmään ja näin saatiin ilmavuutta lattialle ja seinälle. Samaten aiemmin käyttämättä ollut välitila otettiin käyttöön, johon asetimme tuolin ja pöydän mukavaksi istuinryhmäksi ja näin saimme asuntoon oikein mukavan lisätilan. Vau! Onpas tää ihana näköinen. Kato miten valoisa. Ihan tosi valoisa. Ihanan näköistä. Onko tää sama koti? En tiedä. Näin saimme lisää tilaa yhteen muuttaneen pariskunnan unelmakotiin. Lisää toteutuneita haaveita unelmahuone.fi-sivustolla.